naisen suusta se totuuden näköjään kuulee. Joo. Siinä teille. Faktat tulille. Joo. No niin, ja sitten kun päästiin itse asiaan, niin jäätiin tähän mustajalka cliffhanger juttu viime kerralla ja niin. Onko jotain, jotain sanottavaa tähän näin? Ei oo. Eikö tuo näytä vähän siltä, mitä äsken me katsottiin Minecraftissa? Tää on luoja... Eikö mitä helkkarin? Luoja kalmakumma. Jep. Niin, miettikää sit siitä. Näitä hyviä suomennoksia, mitä Minecraft on tullut. Luoja sienilehmä. Joo, nyt kalmareit sen puihin. Nothing could awaken you from your sleep bed in magma. This blue orb is what you saw, wasn't it? No, not really. I have brought you the blue orb. Let each giant awaken you. And show me the full extent of your power. In before blue orb oli Hanorissa. No ei se kyllä siellä ollut, mutta... Vähän niin jäätään, kun sua lähtee lentää. Eikö Blue Orb ollutkaan ratkaisu? I must go, my people need me. Yhtäkkiä lentää vaan. Vush. Näin sinut tökkimässä ympäriinsä, kutsumattomana. Noniin. Halpas tunti. Olet vetänyt halpan stuntin. Noniin. Halpan stunti, eikö? Joo. Halvan maukasta lakritsaa. Voi vittu, mitkä levelit. Oho. Freak out. Monta saattaa... Ah, no niin. Joo. Ja meillä on voittaja. Ai vittu, tää tekee paljon damagea. Vähän. En mä uskalla vielä yhden tehdä. Ei vittu! Turhaan. Ei säkään, että se kuoli tai jotain. Niin. Ei kehtaa nopeuttaa tässä matsissa. No ei välttämättä. Nimenmerkillä kokemusta on. Critical hit. Fatality. Pelottava naama. Ajattelin, jos Pokemonit olisi suojannut niinku yhtä laadukkaasti kuin Minecraft. Suomennetaan tätä vähän aikaa. Joo. Mikä on potion? Niin, Koptero lensi korkealle. Ei ylös korkealle. Koptero käytti lento. Koptero käytti kärpänen. Swag. Swag. Tulee vähän väkisin mieleen toi vietnämisen Krista. Kopteron hyökkäys sharply. Tää jotenkin... Terävästi. Terävästi nousi. Terävästi nousi. Vie alas. Ei! Vittu! Ei! Jep! Voi vittu! Ei ollu edes lähellä. Nytkö sun joku pursuit? Nyt vittu kuole. Ei ollu edes lähellä. Ei ollu edes lähellä. Sun kopteru pitää kehittyä. Mene jutki tärä. Lähetti ulos Krobatin. Vastustajan Krobatti käytti hämmennyssädettä. Hämmennyspelikoneita. Jytkytar tuli hämmentyneeksi. Jytkytar on hämmentynyt. Jytkytar käytti ukkos... Salamapallo. Salamapallo. Bolt. Salamapallo. Salampultti. Kriittinen osuma. Superisti tehokas. Super tehokasta. Super vaikuttava. Mitä? Tää vittu tyhmää. Super vaikuttavaa. Jytkytär hyvä. Tule takaisin. Mene meiltä ranta. Yhtäkkiä alkaa kuuluu selosta. Nyt näytkö mikä booli? Kaveriskin! No niin. Nousi tasolle. 39. No sitten se kuulosti yllättävän normaalilta. No joo. Pelaaja tuhosi, ei voi voi. Pelaaja tuhosi Magma Leander, Magma johtaja Maxier. Tuhosi. Jep. Jotenkin Maxienkin periaatteessa voisi kääntää Suomessa, kun Maxhan on joku täysi. Tai joku täysie. Täysie. Sitä mitä yrität sanoa, piste, Ninja Gaiden. Etkö sinä tiennyt tuota?
kun Crowdon perään. Tässä räjähtäisessä tulivuoressa ei ole mitään tehtävää. Minä lähden Crowdonin perään. Tämä on messämme osa. Mä luulin, että tänne olis tullu ne Aquanuga. No ei tuu. Ne ois ollu kopteron. Mitä? Ois ollu kopteron tossa ja sitten jos pääs karkuun. Joku Firespin. Ei skaperope, mutta se on niinku... Täältä pääsee pois niinku kahden oven kautta. Niinku nyt. Niin. Siellä ei oo mitään ite meitä. Ihan varmaan on. Ei ole. Yhtäkkiä porra. Joo. Ja ulkona ollaan. Miten, miksi se... Alas, ei kun ylös, joo. Geoäijä. Vittu, mikä nimi. Soraer. On Graveler. Niin on. Soraaja. Ei Soraer. No käy silleenkin. Puhu tolleen uudestaan. Joo, toi ensimmäinen juttu ihan turha. Voi vittu. Taas mörkääni. Voi saatana. Yhtäkkiä mörkä. Tää lusmo on ihan vitun huono. Niin on. Minkäkin silleen... No, miksi tänä sisko on oikeesti olemas? Rock Smash, ihan turha. Miksi niitä tehtiin niin paskaa? Jep, ei se joku... 20 poweria. Ei joku... Kut. Noniin. Se ei voi osua 100% varmasti. Niin. Vähänkö hajottais oikeesti, jos tekisit kutin sellaseen puuhun, niin se meni sellanen välillä ohi. Vähän silleen... It missed! Missähän meillä on repeleitä? Mä oon käynyt myymässä revivet, koska ollaan kivoja. Niin. Mitä semmosia tarvii? Ollaanko tänään voitettu? Haistamassa. Oi. Mä en oota, että lotto on ilmanen. No onhan se. Se limu maksaa 800. Kelpais meikälle kirjoille lotto on ilmanen, jos limu maksaa 800. No en tiedä. Kyllä mäkin mieluun ottaa sen limuun, kun sieltä lotosta kuitenkaan voittaisi ikinä mitään, varsinkin niin. Jos olisi ilmanen. No niin. Niin, mutta sieltä voi saada mestaripalloja. Aivan. Jos sun henkilö tota tunnus vastaa niin niinku 100% lottonumero. Mitä saa mestaripallo? Niin. Mä rupesin miettimään jotain jännää. Niin. Ei mitä helvettiä, eiköhän nyt pitää mennä tänne. Niin. Siis mieti jos lotto olisi oikeesti joku henkilötunnuksen perusteella. Vähän ois... Siis mitä vittua? Eikä niin, pitäis me mennä nyt kattoo, kun ne pöllii sen hemmetin veneen. No niin, se kun meikä osas lukea tossa silloin, kun mä pääsin Emeraldiin. Luin tätä tyyliä, että se meni vetää käteen johonkin sukellusveneeseen. Mitä? Jack off in a submarine. Missä lukee? Sano se joskin tuolla. Ei, kun se oli vissiin joku... Oliko se tai sitten tota... Mitä mä menin kattomaan? Se on vissiin toi. Ei, kun se oli se seuraava. Tai siellä luolan sisällä. Mä oon pakko mennä kattomaan. Meikä oikees luki sit silleen, kun mä vaan skippasin ne tekstit. Mäkin luin sen tolleen toisen päin siin. No jos toi toinen kertoo, että ne menis leitporttiin. Tänne on jatkata fiksuja. Toinen kertoo, että mihin ne, niinku, mitä ne tekee ja toinen kertoo, että mihin ne meni. Ja et sekin ne saat luulet, että me kerrotaan. Niin. No, en... Anteeks kun kysyin. Sit Rubuissa ja Saapirassakin tota... Sen Mount Pyren jälkeen... Se... Maxie tai Archie, riippuu siitä kuin mitä pelaa. Niin ne sanoo, että... Menemme nyt salaiseen piilopaikkaamme Lilykovesityssä. Tule perään, jos haluat. Ei tekee... Team Plasman hideout on siinä... Tän yhden isomman kaupungin keskustassa, niin. Et siellä on, sitten etuovi on auki. Niin. Mut eikö se ole niinku sama juttu tossa... Täällä Team Galacticillakin? Niinku vaan se hideoutti siinä keskellä jotain kaupunkia. Eiku itseasiassa mä tarkoitin nimenomaan sitä. Noniin. Mut sit mä sanon plasma. Niin on plasmalla on kans ihan mielenkiintoinen keissi, kun yhtäkkiä pamahtaa se moin satanan linna siellä. No niin. Ja ne lähtee tolee junaan menee tosta. Huh. That was my first time.
You're looking great! I made a huge discovery on my pads. Pads. Pads exploration. Mitä vittua? Valtava, tota... Löydös, pöksäs. Fuu. Fuck you. Vastalauseet ovat hyödyttömiä. Fuck you. Phoenix jää työttömäks. Niin. Onks mieltä, että minkä takia Pokemonissa ne kaikki tiimit on aina, fuck you. Ei tykkää tästä pelaajasta. Haista vittu. Sinne vetää fu. Joo, kiitos samoin. Niin. Ei, sinne taas. Artsi ainakin tähän mennessä on ollut meidän samaa puoleen periaatteessa tässä. Niin. Kukaan ei voi estää meitä. Ei kukaan. Et huututtaa tuo molemmat. Mennään piilopaikkaan Lilykovessa. Submarine Explorer 1. Oikeesti jos se nimi on Explorer, niin mä en lähtis kyllä sen perään, kun varmaan hukkuu tohon eteen. Varmaan yli tos kohtaa ja paskaa. Niin. Jos tos pystyis diveämään, niin löytyis sieltä. Ei tarvi diveä, se varmaan kelluu silleen puoliksi pinnassa. No ei, kyllä mä veikkaan, että Explorer uppuu aika hyvin. Jep. Painaa tuossa pohjamutiin. Niin. Ei nää Jack of kaverit on hävinnyt täällä. Niin on. Mitähän ne meni tekemään? En tiedä. Kannattais varmaan vaihtaa se headbutin tilaa strength, kun sä senkin sait siihen. Niin se on... Niin. Tosiaan. No. Niin. Mikä olis vaihtamassa? Ei vittu. Bloop! Tää on yksi jäätävimpiä pelikertomia, vaan tätä liikennettä. Varmasti. Mitä? Nyt se pois. Miksi me otit sen pois kokonaan? Niin! En muuten sit tiiä. Kai se niinku tuntuu jotenkin helpommalta. Mitä me laitetaan sen tilalle? Ei ihan... Secret Poweri vaikka. En laita, katso nyt miten paska se on. Samanlainen kuin headbutt. Niin. Siitä tulee vaan jarkkuakin. Joo, kyllä sekin näkyy ja muuttuu. Mä olin näin... Sähän oli omi... Ei hitto, kun haukituttaa yhtäkkiä. Nää. Niin tässäkin on saman verran voimaa. Mitä helkkää on? Toista tosta tulee niinku ihan ympäri silloin, kun joku paralyysi. Fire Blast. Sandstorm. Earthquake Strike. Mikä? Ei mitään, tuli vaan random juttu mieleen. Shokkiaalto. Voisi laittaa Shockwavein. Sitten laittaa jytkittele sille, että sillä on Spark ja Shockwave ja Thunder ja Thunderbolt. No niin. Samanlaisia kuin ne silloin, kun palas pienempäältä. No niin. Voisi laittaa Shadow Ballin tälle. Kuinka paskat statsit tämä? Ihan superpaskat. No niin on. Ei tuolla voi laittaa mitään. No niin. Pistä dig. Joo. Ei tarvi enää pakenemisköysiä. Tää on ihan paskaa, kun laitan dig. Joo. Tää on ihan paskaa, laitan mulkku. Vittu, että sanois hyperbeamin kanssa. Niin oiskin. Kaikille se vielä. Se oli hyperbeam, ei hyperbeam. Hyper. Se on sellainen, että siinä on... Ne voimat on silleen toisinpäin tossa. Että on akkuraso on 150, että sen power on 90. Miten on akkuraso 150? Se on superbeam. Niin. Ei se vaadi selityksiä. Niin, miten se vaikuttaa, jos tois niinku 150? No se, että vaikka käyttää sääntötäkin, se on silti varmasti. No niin. Aattelin niitä mahdollisuuksia. Kauhokäis mestarin pallot. Eka on dig. Dug. Dig dug. Onks se täällä? Joo. Mitä varten täälläkin pitää olla vettä? Niin koska no... Team Aqua. Ja tää jossain merellä. Miten tää mentiin? En mä tiedä. Kokeilemalla vaan. Piu! Noniin. Ja... Jaa... Ai! Kaksi ensimmäistä on... Noit... Elektrode. Pystyy muuten nappaamaan. Niin pystyy. Paitsi kun ne räjäyttää itsensä. Oh shit. Tää kuolee ihan varmasti. No niin kuolee.
Vittu! Mitä paskaa? Ja nyt ei saa enää napatakaan. Mysterin pallot ja nuketti. Pistää joku kananuketti siihen viereen. Ja joku jättänyt safkat siihen. Hyvä kun muistat, et siitä räjäytyksestä ajois. Joo. Ois saattanut niitten kuulu vähän kovempaa huutoa sen jälkeen. Jep. Veikkaan kanssa. Akvan jossain päämestaa sit yhtäkkiä mun tiimi ainoa sähköpokemon kuolee. Noni. Joo, meni taas niinku ihan opetelun tavalla. Sit varsin kun viimeinen sali on sähkötyyppejä. Liiga viimeinen sali on sähkö. Eiku sähkötyyppi. Vesityyppejä. Ja hitte championi on vesi. Niin. Mitä nää on? Mä tiiin. No, blueprints. No, oranssi. Joo. Oranssi. Printtaukset. Oranssi tulostuks. Oranssi sinitulostuks. Sinitulostukset. No mitäs muuta ne sit on? En mä tiedä. Mitä tää sanoo? Bows. Like a bows. I lose a battle like a bows. Saanko mä oon niinku like a bows? Niin mitä järkeä siinä on, että Emeraldissa pistettiin niinku viimeinen sali vesityyppi ja sitten liigas viimeinen tyyppi vesityyppi? No ei siinä oo kyllä mitään jää. Viimeinen tyyppi vesityyppi. Hei, onks tää, pitäis tänne mennä, onks tää joku kamapaikka? Kamapaikka, pitää mennä. No en mä nyt sinne sitä haluu. Kamapaikka. Se on tyhjä. Kuulostaa jotain regerekka. Kamapaikka. Jep. Nestball oli hyödyllinen. No, pesäpallo. Voi pitää. Pesäpallo. Jos tää ois suomeksi menee tullu, löysit pesäpallon. Noni. Mä ajattelin ekaan sen silleen niinku linnunpesä tyyppisesti, mutta sen jälkeen ei enää pystynyt. Suomen kieli. Suomen välikieli. Jep. Hitona vaikee. Oh. Teama magma grunt, ei ku aqua grunt. Se on tyhjä. Kaikkien nimi on Grunt. Sitten on vaan, oh my god, sieltä tulee joku. Sitten on se hirveä tankki. Magmalla on stabit ja sitten näillä on se hirveä haavamies. Niin se on mennyt niinku... Se on saanut sen toisenkin kaverin testosteron, et sit se lahjotti ne ja samalla otti naisen nimen. Niin. Mitä on? Oh, paita ei mahu päälle, huutaa tässä näin. Matti. Tabitha ja Matti. Ne yhteen sopii. Hihihi. No nyt tästä näin. Are you fucking kidding me? Minä leluilin sinulla. Meidän pomolla. Niinku pomo on meidän, valmistautunut meidän, valmistautumisensa. Meidän caps lock pomo! Hehehehe. Meidän pomo! Hän meni johonkin luolaan veden alla. Noni. Ei vittu muuten. Miten siellä pääsit koskaan sen Psyche-tyypin salin? Se on Emeraldis ihan liian vaikea. Mikä? Se seuraava sali. Mikä hittoo se? Ai Psyche vasta. Niin se double battle juttu. Se on niinku Emeraldis ihan hitoin vaikee. Mikä leveli siis edes oli? Jotain 42. Siis Rubyssä ja Sapphiressä niillä ei oo mitään muuta kuin se Lunaton ja Solrock. Ja heitä menee surfille. Mut nyt niin. Ei siinä ollu Claydolia satuja. Niin. Ja sit kun tota... Ne ei niinku jostain syystä mennä surfis koskaan yhtään mitään, kun ne pistää jotain lightscreenipaskaa ja sunny day. Niin. Ne heittee sunny day plus... niin. Niin. Hei, pystyis mä muuten... Tarviiks mä divein, että mä saan ton waterstonen? Kun mä haluun kehittää tän. Joo kai. Vittu. Sen saa vissiin vasta sen salin jälkeen käyttää. Jep. Niin. No, nyt vähän mietittää, että miten sen sä salin meet. Niin. Nyt vaan täällä XP-sarjana, käy pittaa pikkuilä, ei täällä voi tehdä mitään. Mitä ne ois jos... Ah niin sehän on se hito luola, mistä on niinku lalia ja spealei. Ah niin sieltä saa jonkun. Mist betoin sieltä tulee joku ihan täys paska? Subat. Niin, oikeesti jos se tulee. Eikohan niin, mulla on se jo. Niin. Eli sehän niinku sen jälkeen nappaleita. Jos sieltä tulee jotain. Vois käyttää vähän näitä jotain ylimääräisiä kamoja boksille, ettei tarvi koko ajan käydä myymä sitten. Ei kun tavaraa. Myymä sitten. Mä en tajua minkä takia näissä on oikeesti semmonen rajallinen määrä, että mitä meitä saa laittaa.
laittaa sonne reppuun mahtu. Sinänsä on ihan järkevää, mut niinku... Mut sit kuitenkin, kun ei tässä on mikään muukaan, tässä ei missään muussakaan mitään järkeä, niin miksi siinä tarvii olla? Niin. Sitten tän jälkeen kaikissa on noin loputon reppu. Tämmönen musta aukko se repun sisään. Sinne vaan kaivaa musta aukko. Sinne voi vaan heittää ja sit ei enää löy koskaan sen jälkeen. Niin. Ja matkamme jatkuu viksekään papan luokse, joka sanoo, että mitään heitti meidät seinän yli. Se heitti meidät seinän. Joo. Kyllä tää on mennyt 20 minuuttia. Ei se mitään. Ei se mitään. Ruute 102 nepa. 1-2-4. Tulla aivan saatana tuossa paikka. No. Ai niin, se on oma paikka kuitenkin, se hiton luola. Oh. Ihan vitun iso alue. Tollain... puolet koko kartasta. Niin. Ainakin... Oho! Noni. Crash. Mitä vittua? Noni. Mitä varten Dig? Yhtäkkiä. Koska naispolvo täällä. Kaivautuu maan alle. Ei kun veden alle. Mitä? Vähänkö se pitäis mennä oikeesti pohjaan? Se pitäis käyttää eka dive, kun tekee Dig. Niin. Se varsinkin tää on tämmönen vittu valtameri, niin... Jotain 2 kilsaa syvää vettä tässä, niin... No voi pit... No ei vielä pitää tältäkään ruveta, että mitään. No ei. Joku 2 kilometriä syvä meri, niin... Niin mikäs siinä? Luus mun lähtee uimaan. you dig it again. 3 hours later. Niin. Moi. Mikä paikka tää on? Ei oo turha. Tää on tää toinen. Tää on Shardy Hunter, jolta saa kiviä. Will Flutters House. Huntin talo. Moss deep. Sammal syvä. Ei kun mosha syvään. Sit se ois mosh deep. Ei, kyllä se on nytkin. Ja silloin, se sit tietää, että mossaa tarpeeksi syvää on, kun lyö itseään kasseille päällä. No joo. Mitä hittoa tää huusi? Varmer. Aini. Vai. Käy hakees supervapa. Superhap. Vapersupa. Superhapa. Käy hakemassa superhapa. Superhapa, joo. Aivan. Scott. On vitun turha jätkä. No niin, no en jaksais puhua sen. Pistää hakee Steven Kiveltä sukellus. Sukellus. Mä puhutaan nyt tälle. Hei, moi! Lähti karkuun. Sitten tuossa on toi talo, mihin ei pääse koska. Siinä Pokecenterin vieressä. Ei tämä, vaan se alempana. Ei kun toi kaupan alla. Niin, tonne ei pääse koskaan. Ah, tässä se on auki. Rukussa ja Sapirasta taas olla ihan lukos. Tosi fiksua. Jep. Siinä on vaikka talo, mihin ei niinku pääse. Tosi fiksua, kun jengi pitää omiin kiinni omassa talossa. Niin. Miksi niihin ei oikeastaan mennä? Aha. Mitä vittu? Ilmeisesti emeraldiseen saakka sit. Ihan vielä. Ai niinku tässä on se... Mä voin varastaa noin sen... Noin fossiilit tuolta. Varastat kivet sieltä. Emeraldis on se... rakettitukikohta juttu. Ja yhtäkkiä Steven on vaan heli. Ja sitten... Rubussa ja Sapirassa ei oo sitä rakettitukikohta juttua. Mitä hito rakettitukikohta? Siellä. Ah, niin, sinne avaruusasemassa. Niin, sinne ei hyökkäisin kukaan. Mun mielestä täältä löytyy joku tavalla. En tiiä. On muuten hiton iso toi raketti tossa. Menepäs kalsastamaan vähän otuksia. Mennään käymään tuolla... Sehän me jää Brörissä. Joo. Mun kannattaisko... Hei, tuolla on joku itemi. Joku potion ei ollut. Ei ku... Verkkopallo. Otappa... toi... supervapa esiin ja kalasta. Tulee kuitenkin joku... Sharpedo. Ei edes nännejä. No. Not even a nipple. Sit ois kyllä aika hoosia, jos onnistuis nopeutettun kalasta. Kokeillaan. Oi! Ei vittu! Melkein! Ei, emme tonne halua. Oh, abite. Tää on kyllä kärsivällisin kalasta ikin tää tyyppi. Oottaa niinku 2 sekuntia, no niin, ei sattu mitään.
noin Pokemon koukussa. Oi! Kot! Ei! Eikö noin ole ihan sama? Käytä verkkopalloa. Verkkopalloa. Mikä takia pitää sanoa tuolla? En mä tiedä. Koska se on verkkopalloa. Niin, koska se on verkkopalloa. Maimelturin pyydyneen tuli napattua. Joo. Joo. Bow Whale Pokemon. Bows of Whale. Valan kanssa. Bows of Whale. Mikähän tän nimi on? En tiedä, tääkö Nars. Tää on mennä. Ei helkkari, pitää joskus photoshoppaa Valmeri olla nenä. On niin jäätävän näkönen. Pitää käydä katsomaan sen, mitä se on. Mozzarella. Täällä on aika kuinka paljon näitä, mitä mä en taaskaan voi. No joo, no niin. Se saa räjähtää itse, se onkin hyödyllinen tässä. Kivipää. Katoit sä Mozzarella vielä? Vilautus tuli. Imprison, ehkä hyödyttämin isku ikinä. No kyllä se sarjassa käteviä iskuja. Syötti. Tätä mä haluan tiimiin. Frederik. Niin. Sit se on ihan hyödytön johonkin leveli 40 asti. Niin, heti silloin kun se kuolee yhdestä superista. Niin. Yhdestä superista. Arg, lyönti. Haluatko oppia dynamiittilyönnin? Mertaranta. Ettei se osu ikinä, niin miksi pitäis laittaa? Niin. Jos siinä on 5 pp:tä, niin... Se on hyvä pelkästään Machampilla. Noniin. Kun se on no guard. No guard. Siit vaan suoraan ylöspäin. Siellä se on. Ja kun mä katoin, että saanko mä napata tältä routeelta jonkun, kun saan. Kyllä, Vittu, miksi? Noniin. Nyt se unohdat, että sä vaihoit sinne. Sieltä tulee, oi! No, vittu! Sarjassa ajatuksella peleissä. Niin. Mä en vieläkään oikeastaan tajua, että minkä takia nää botit käyttää näihin tota Foresightia ja kaikkea semmoista. Jep, siis kun... Mitä sä teet sillä oikeesti? Hyöty. Saaks täältä jotain? Ei. Se on vaan turha saari siinä. Rakkauslevyke. Mikä virallinen nimi? Oh. Mitä nää tekee? Tanssii siin. Noniin, Vingulli, level 16. Se sinne oli. Meni. Ei mun tarvi nappaa sen. Noniin. Oi. Vitu pappa. Tun pappa. Muumi pappa. Jaa, sitten helikopteroo. Ai vittu. Kaikki vissiin saa ekspaatista. No ei tästä kukaan. Varmaan kopteroo ainoa, joka tästä ei saa. Noniin. Satu. Satu mitä helppoa. No joo. Ei mitään hätää. Samarin pappa kaikkea takapäin. Nyt se pystyy sen tekemään sen. Mitä? Niin muija siellä etpä. Niin se, se oli vähän arveluttavampi keissi. Joo. Machamp. Osukaan tää säkeellä se. Mä toivottavasti osu. The one hit KO. Ei. Ei kun rintalihaksi. Ei ihmekkäyttää sitä. Ei edes armtrust. Ei. Läiski rintalihaksi. Jep. Iso helmi. Visualisointi. Visualisointi toimii. Joo. Ja mielikuva. My life is ruined. Oikeesti ajattelin, että toi naaras harjaama menee läpsimään Uros Machampin rintalihaksi. Onks muuten semmosen olemassakaan kuin tota naaras Machamp? On. Noniin. Vähänkö härä? Et joo, tavallaan et kassit ja... Tehinkö, vittua. No se oli tässä se rööri. Uros Jynx. Onneks sellaista ei oo. Onko? Ei oo. Ei varmasti oo. Jos on, niin sit mä lopetan Pokemonin pelaamisen. Voi olla. Rousku. Crunch.
joo. Dragon Breath. No niin, sinne meni. Mikä tämän nimet oli? Iris ja Kim. Iris, hyöhä. Mikä? Iris. Yes. Mitä hauskaa siinä oli? No, sehän on Black in Sam, vaan itissäkin. Hehehehe. Nyt oli hauska juttu. Hauska juttu. Tää ihan haskan paska. Hauska ja paskan sekoitus. Ei, onks tässä mennyt taas oikeesti näin paljon, kun me ollaan tehty mitään. Mitä fi... Joo. Ei ota sitä nyt joku Pokemon. Ei tuu mitään. Miten on mahdollista? Mitä hel... Onks täältä... Pitäis mun odottaa, että tulee se laskuvesi. Ja se ei nyt oikein onnistu, kun pelaa emulaattori, niin mikä... Niin se ei tuu ikinä. Ne. Kyllä täältä pitäis tulla jotain. Ei tuu. Ei, no niin. No niin. Ei, ei tentä kuulija, ei. Yes. Oh, hei! Onneks sitä tarvii nappaa. Nee. Ei oo, meinasin... Noni! Mä olisin halunnut mennä klaalien. Niitä ei vissii tuu tästä ekasta kerroksesta. No, kiva tietää. No, toka kerroksen ei pääse ennen kuin tulee laskuvesi. Mikä takia? Nopea hyökkäys. Pesäpallo. Pesäpallo. Nyt mä enää haluu kanavilla sit tohon. Älä jää, älä jää! Ei. Mikähän ton nimi on? Kun tullaan pyöreä sininen pallo. Fat Pokemon. Mitä sit kerrotaan? Mun mielestä ainakaan näytä mitään turkilta. Täällä tehdään jotain kumisäppöä. Superpallo. Kumipuku. Miten toi kirjataan toi? Laebs. Tulee toisinpäin. Laebs. Laebs. Noniin, keksitään tää niinku fiksu nimi vielä. No joo, niin tyhmät kun se kuulostaakin, niin laitetaan toi nimi tulee toisinpäin. Laeeeeps. Pyhällä. Noniin. Laeeeps. Ja koska aikaa on mennyt aivan vitusti, niin... Niin, tapetaan Tsubattaa. Joo. No. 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 Jos kerran täällä ei tee nyt vielä mitään, niin... niin mä menen Pokecenteriin katsomaan vielä sen... Laepsin speksit ja sit sen jälkeen lopetetaan tää jakso tähän ja ensi jaksossa varmaan tää koko läpipelu loppuu tänne salille. Itse asiassa jos se menis sinne nyt, niin se kyllä loppuis. Näh? Jos se näillä levelillä menis sinne, niin se kyllä loppuis. Aiku, no niin, piti kattoo vielä sen Laeps. Se on oikeesti ihan hullu se sali. Jääpallo. Jääpallo. Laeps. No niin, eiköhän siinä ollut taas tarpeis hämmennys tähän jaksoon. Hei, mitäs? Onks pitkä parempi? Onko? Onko? No ei, mut kimppa on parempi. Jotkin liikkeet eivät... Jotkut liikkeet ei vaan toimi. Ei vaan toimi. Mut mitä sul? No, mitähän tää sanoisiko? Ei vittu, ei! Ei! Kuipa kyyny! No niin. Oho. Elikkä... Näytän kaikille... Tuuletin saattaa ruveta seuraamaan sitä, jos sä voit. Näytän kaikille, kuinka hyvä olen, niin tuuletin saattaa ruveta seuraamaan. No, no niin. Näihin... Ei todellakaan näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Näihin tuulettimiin. Näihin tuulettimiin ja näihin laepseihin ja... Ei siinä olekaan jotain. Näihin... Harjama ja Matsak. Moi.